taas täällä on Videomaster 807 ja mä pelaan Terraria osa 2. Tämä on osa 2. Ja mä vähän sitä aloitin silloin ja silloin äänet lakasi. Joten eikä se niin paljon haittaa. Kuitenkin nyt on yö ja mä olen alussa ja mä oon ihan paniikissa. Ai kilju. Kuole. Mä en kestä teitä. Niin mä en kerkenyt tekemään. Mun täytyy nyt näistä tappaa ne. Jee, tähti! Mä tahdon kyllä joskus poiskin täältä. En mä tahdo koko aikaa täällä vaan. Nyt kun mä kuolen noin, mä tiedän. Pääseekö mä tänne? No. Oi! Ne pääsee! 3 zombia kuolee jänniselle sotilaalle, joka on siis Lolboy. Kuinka mä tapaan teidän nyt? Mä en kestä teitä. Ja toi eka video oli sit vähän. Se ei varmaan haittaa teitä niin paljon. Noin, me ei päästä nyt tän. Joo, mä vähän aloitan ainoa jostain näin alussa. Noin niin vaikeet sit tässä alussa. Kannattaa aina aloittaa näin alussa. Niin, nytkin mä voin vaan tästä. Luovutti ne? Ne luovutti. Ei luovuttanut. No mä tapotan noin. Sinne menee kuu. Sinne nyt vaikka ne pääsakkaa puuta. Pakko. Hajota se nyt hitto. Ja juokse! Mä saan just se jostain. Täällä hajota sitä, vaikka meet siihen jonneille. Mä arvaan nyt tekee itselleni paremman aseen kuin noin. Jos mä edes pystyn. Joo, pystyn. Wonder parempi kuin tämä. Parempi. No, nyt tulee aamu. Yksi tollanen demon ewe jäi tän nurkkille. Mä aina tappaa sen. Tuu nyt! Nyt se jäi tohon lankimaan. Nyt se pääs pois. No nyt mä voin tehdä nopeasti itselleni men. Mä itten kaikenlaista jännää. Kaikki aseet, jos en paremmin aseet sun muuta. Tää hakee nopeasti tästä kaikki kupari. Kato. Näin. Joo, tosta meni. Niin mä en kato viitti mennä aluksi. Mä olin ihan alussa niin yö. Yhtäkkiä keskellä yöt, kun ei siinä ollut myös mitään järkeä. Niin.
tän. Tehdään näin. Nyt mä päätän siis aloittaa. Noin. Ajaa. Noinhan se hajoaa. Noniin. Sitten puuta. Puu on parasta. Näin. Hän tulee tällainen paikka. Tähän tästä lähtee. Irti pallei vain. Tuo tällaista alkua. Näin. Kuituskin. Noin. Oi. Täytyy vaan. Oi. No niin. Täällä on Videomaster Guide. Ja muistakaa tilata. Älkää unsupatko ne, ketkä on jo tilannut. Kyllä tähän videoon. Noin. Tulkaa vaan tänne, niin voin tappaa teidät. Kyllä ne tästä tulee. Voi hitto ja tyhmä. Näin. Ja muistakaa tilata vielä supervelppukasi.